En tiedä näkyykö tää siihen, mutta kokeillaan. Mä en jaksais mennä tuohon vittu. Mites päin tää nyt menee? Noinpä, näinpä. Oi. En jaksais mennä tonne vittu. Nurkkaan kuselle. Minä kusen tähän. Minä elukka. Elukka. Nunnuka, nunnuka, la. Ai vittu. On niin iso rakko on niin vitun taas, että tässä menee varmaan koko minuutti. Tai pari pötellessä. Tuolla tulee pari ihmistä. Ja vittu. Varmaan ajattelee, että kuka tuo on hullu on, kun pissaa housuskin se tuossa nurmikolla ja raapii persettä. Ai vittu. Ai. Ai. Vieläkö siellä jotain? Ai vittu. Vieläkö siellä jotain? Ai. Tää on sitä itsensä häpäisemistä. Pitää päästä häpeästä eroon. Vittu. Persettä kutittaa. Ai vittu, tää psoriasis on rankka juttu. Oi. Ai. Vielä vähän. Sieltä se tulee. Eihän poliisi tule siis, kun pissa tulee. Poliisi pissa. Ai, eikä tuo kyllä. Ei se on kyllä. Se on taksi. Ai vittu. Eihän ne nyt voi vittu pidättää, jos mulla pissaa tää. Ai. Vittu. Saatanan kärpäset, kun yrittää räilkätä mun persettä. Pääasia, ettei paska tullut samaan aikaan. Muuten joutuisin konttaa tuonne vessapaperisulla. Ei vittu, kun ruohonkorset kutittelee kassaja. Oi vittu, mä luulen, että se on poliisia, mutta ei se ollutkaan. Oi, vittu, vai onko se? Ei. Turistiuvaraut. Nyt mennään, kohta tulee paska, nyt pitää lopettaa. Ai vittu, saatana. Ai vittu, kun tuo perse repee. Perse repee joka kerta, kun housut heittää kinttuun, saatana. Huhhuhuja. Oi vittu, kaunis on se perse kyllä.